Terve kaikille siellä ja tervetuloa Summerin live-lähetyksen ekstrojen pariin. Meillä on tänään täällä Tommi Manninen. The Manninen Yläkseltä. Kyllä, juurikin hän. Sekä Minna Pajulahti, joka on siis Summerin historian voimakkain nainen. Ja varmaan niin kuin siellä kärkikahden olisi muutenkin niin kuin voimakkaassa. Ja tänään meillä olisi tarkoitus ottaa Tommin kanssa vähän voimamittelöitä Minnaa vastaan ja katsotaan miten käy. Mä odotan millaisia hauiksia sä piilottelet tuo hupparialla, koska me ollaan niinku rehellisiä Minnan kanssa. Mä en jaksa leijua, mä en jaksa flexaa. Ensimmäisenä vuorossa on, otetaanko kädenvääntö? Joo, kädenvääntö. Tää on ihan karmeeta. Täällä pitää kertoa joku vitsiä. Mä saan sen verran sivuun. Mä en oo tehnyt tätä ikinä. Okei, ootko kuullut sen, ootko kuullut sen Your Voice? No en mä sit haluu levittää sitä. Okei. Paikoillani. Valmiit. Höp! Ihan himmeä vääntö. Tässä niinku jollain räjähtää ihan just vaan. Minna ei anna täyttä vastusta vielä. Mä tunnen sen. Mä voisin kyllä olla tässä aika pitkään. Noniin, kilpailijat. Toinenkin se selän taakke. Toinenkin se pöydälle. Ottakaa käsistä kiinni. Anni, tuleeks mitään tajunnan räjähtävää vitsiä? No, tulee semmonen vitsi, että tajunta on oikeesti kohta räjähtänyt. Hyvä. 3, 2, 1. Mullakin ihan jännittää kans. Mitä tää? Apua! Ei! Et sä voittaa myös! Minna, 2-0. Minna, 2-0. Tehtävä 2. Vesimeloni versus ihmisen lihakset. Ja kuka ensimmäisenä rikkoo oma vesimeloni, se voittaa. Okei. 3, 2, 1. Joo, ei. Mulla antaa periksi vähän. Ei onni. Herra Jumala, mitkä betonit! Ei mikä. Yhtäkkiä voitto! Älä tee tolleen! Miksi? Apua! Hei, täällä on tää omena. Yhtäkkiä omena. Se on niin pieni. Jee! Ihan huikeeta. Mielestä, voiko tästä erästä kaikille antaa puolikkaa, koska kukaan ei niinku puhtaasti. Me ei käytetty lihaksia, mutta sä oot käyttänyt vesimeloniin. Tilanne on 2,5. Okei, olkaa hyvä. Yes. Olkaa hyvä. Niille katsojille, jotka ei tiedä mikä tää on, niin silloin back in the days näitä tiputettiin postiluukusta ja täältä pystyi sit katsomaan, että Esmeralda Kosonen, hyvä ystäväni, että täältä hänelle voi soittaa. Nykyisin vaan yrityksiä. Miten toi ei ollut niinku sille yksityisyyden jotenkin tilaamista? Ohan! Yhtee! Nyt! mä olin lähes täältä näin niinku. Yksi, kaksi. Mä oon pari sivua enää. Mä en ollut ees lähössä. Ite siinä. Minna voitti 3,5 pisteellä koko kilpailu, mut meille jäi ratkottavasti hidastuksia, että kumman toi puhelinluetto oli ekana rikki, että saa sen 1,5 pistettä kasaan. Kumman on puhtaampi? Mä revin ne pienetkin sivut sieltä irti. Totta muuten. Mä pistin pienemmäksi. Se ei oo mun on. Sua näkee syksyllä gladiaattoreissa. Kyllä. Team Barbie. Kaikki missä sua näkee? Yle X YouTube-kanavalla. The Manninen, ottakaa haltuun. Jep, ja mut näkee varmaan himassa itkemässä. Okei! Okay. Olit sun summerin tyyppi. Lähdään salilla. Joo, se paikka, missä mä oon aina. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Nähdään seuraavassa videossa. Pistä peukkua ylös, tilaa kanava. Moikka! Moi!